Tervetuloa Nea Liveen. Tänään poikkeuksellisesti ei ollakaan siellä Levelin studiolla, vaan ollaan täällä Janne Silvon kotona Turussa. Tervetuloa Janne Nea Liveen ja kiitos, että sain tulla sun luoksi kylään. Kiitos kun tulit ja ihan kiva näin, että pääsit tänne. Kyllä, ehdottomasti. Joo, mä oon sun tarinaa tässä seuraillut jo jonkin aikaa ja se on tosi koskettava ja ei tosiaan kosketa ainoastaan sua, vaan niin kun tämä aihe, minkä kanssa nyt oot tässä kamppailun, niin se on valitettavasti monen huolenaihe tällä hetkellä. Niin mä annan sun nyt kertoa ihan aluksi, saat esittäytyä ja kertoa, että miksi me istutaan tässä tänään? Niin, mä olen käyttänyt nyt lääkekannabista 7 vuotta. Ja nyt on 3. kerta, kun ollaan tilanteessa, että mun reseptiä ei uusita. Mm. Ja se vaikuttaa aika moneen asiaan, oikeastaan koko elämää ja arkeen ihan joka puolella. Mm. Joo, eli tosiaan kesällä 2021 Valvira teki päätöksen, että lääkäri, joka täällä Suomessa on lähes kaikkia potilaita, jotka käyttää lääkekannabista hoitomuotona, niin hän on näitä potilaita hoitanut ja kirjoittanut reseptejä, niin nyt Valvira on tehnyt sellaisen päätöksen, että tämä lääkäri ei saa enää kirjoittaa lääkekannabisreseptejä. Ja Jannella meni siis 29. päivä lokakuuta hänen lääkekannabisresepti umpeen, ja tällä hetkellä sä et saa enää käyttää sitä laillisesti. Ei, se on juurikin näin, että se on nyt ummessa ja mulle ei ole siihen niin kuin oikeutta. Mm. Että se kyllä asettaa omat haasteensa. No kyllä joo. Ja palataan vähän ajassa taaksepäin. Eli tosiaan sä oot tästä sun niin kuin tilanteesta ja sun tarinasta oot puhunut julkisesti aikaisemminkin. Ja sä aloitit siis lääkekannabiksen käytön 7 vuotta sitten. Mitä lääkettä sä käytit sitä ennen ja miltä se tuntui? No mulla on, sen verran voisin kertoa taustaa, että mulla on aikamoinen leikkaushistoria. Mulla on vatsan alueet operoitu 15 kertaa ja näiden leikkausten takia olen joutunut syömään sitten vahvoja opiaatteja. Joo. Joka sitten ajoi sit lopulta siihen tilanteeseen, että mun oli tehtävä valinta, että kun ne opiaatit ei enää auttanut. Annosta piti koko ajan nostaa ja niistä ei ollut enää sitten vastaavaa hyötyä. Ne oli pakko löytää joku keino. Muuten ne olisi käynyt aika huonosti. Mm. Kyllä. Ja mitä kautta sitten sä löysit tämän lääkekannabiksen? No mä ihan itse otin selvää, että kuka lääkäri sitä mahdollisesti kirjoittaisi ja sain varattua sitä ajan ja sitä kautta se lähti sitten eteenpäin. Aivan, joo. Mutta mä oon ymmärtänyt, että se oli tosiaan aikamoinen taistelu ennen kuin voitiin edes harkita. No kyllä. Siinä täytyy nimenomaan niin kun käytännössä niin täytyy käydä kaikki lääkkeet läpi, mitä markkinoilta löytyy, mukaan lukien masennuslääkkeet. Joo. Ja sitten vasta kun ne on kaikki todettu niin kun hyödyttömäksi, niin silloin voidaan mahdollisesti ruveta puhumaan lääkekannabiksesta. Että se ei ole todellakaan mikään helppo tie, no ei, että siihen pääsee. Joo, ei. Ja Suomessa ei olekaan, niin kuin ihan hirveästi ei ole näitä potilaita, jotka käyttää lääkekannabista. No tällä hetkellä mun arvion mukaan niitä on noin 250-280, suurin piirtein sitä aivan luokkaa. Joo. Mutta sä oot siis itse kokenut, että lääkekannabis on tuonut merkittävää apua sun elämään.
Niin kyllä. Kerrotko vielä lisää, että miten se muutti sun elämää silloin, kun aloit 7 vuotta sitten käyttämään sitä? No ensinnäkin oli se, että lääkekannabiksen avulla mä pääsin eroon näistä opiaateista. Ja tuota, niin sitten sitä myötä elämä muuttui muutenkin aika radikaalisti. Mä rupesin urheilemaan taas uudestaan ja elämä niin kuin palasi normaaleille raiteille. Hmm. Miten sä muuten urheilet? Harrastan parayleisurheilua ja sitten mä olen TPS:n parajääkiekkojoukkueen maalivahti. Aivan. Eli, mutta tällä hetkellä ne on nyt sitten kaikki, kaikki tauolla. Hmm. Kyllä, joo. Ja mutta et silloin tosiaan sun elämänlaatu parani huomattavasti. Ja nyt sitten ollaan tultu siihen tilanteeseen, että sulta viedään tämä apukeino pois. Tai ainakin kyllä. Siltä se pahasti näyttää. Sä oot kyllä ollut aikaisemminkin tässä samassa tilanteessa. Joo, niin kuin mä sanoin alussa, niin tää on nyt 3. kerta. Ja ensimmäinen kerta oli muistaakseni, olikohan se 2015, kun tämä asia on ollut niin kuin julkisuudessa. Joo. Ja siitäkin on olemassa lehtiartikkeli, ja silloin ei puhuttu kyllä urheilusta yhtään mitään, että se on sinänsä aika kuvaavaa. Niinpä. Miten, sä kuvailisit, että onko niinku ihmisten suhtautuminen nyt siitä vuodesta 2015 eteenpäin, onko se jollain tavalla muuttunut tähän? Niinku, että minkälaisen vastaanoton sä sait esimerkiksi silloin, kun sä olit 2015 julkisuudessa tästä aiheesta, ja millaista palautetta olet nyt saanut tänä päivänä? Se, mikä on selkeä ero tähän päivään, niin on se, että nyt käydään ihan selkeätä keskustelua. Joo. Aiheesta, ja silloin 2015 niin ei siitä saadu silloin mitään rakentavaa dialogia aikaiseksi. Aivan, eli millainen suhtautuminen ihmisillä oli silloin? No kyllähän se toiset, siis sanotaanko näin, että se jakaa ihmiset hyvin selvästi kahteen leiriin. Että toiset hyväksyy ja sitten taas toiset ei hyväksy niinku alkuunkaan. Että et siihen tulee niinku hyvin selvä se raja, että miten niinku siihen suhtaudutaan. Mm. Aivan. Millaisia ennakkoluuloja sä oot itse kohdannut? No kyllähän mua sanotaan narkkariksi ja pössyttelijäksi ja ei niinku, ne ennakkoluulot, mitä asiaan liittyy, niin ne on kuitenkin niin vahvat ja niin syvällä, että et siihen on niinku aika vaikea vaikuttaa. Niinpä. Mutta miten sitten, kun säkin kuulet just sitä, että sä oot joku viihdekäyttäjä tai pössyttelijä, niin mikä on sitten niinku se todellisuus? Et mä haluaisin sitä myös nyt tässä tuoda esille, että mitä se oikeasti on todellisuudessa käyttää niinku lääkekannabista, koska mä haluaisin tuoda tämän niinku ihmisille, että kerrotaan niinku tämä hyvä tarina siitä, että mitä hyvää se on sulle elämään tuonut. Mutta silloin kun sä aloit käyttää sitä, niin mä oon ymmärtänyt, että aluksi siinä ehkä oli vähän semmoisia päihdyttäviä vaikutuksia. Pitääkö sitä paikkansa? No onhan se silloin, kun se on elimistölle niin sanotusti ihan uusi lääke, niin totta kai se silloin alussa niin hieman se päihdyttää, mutta se, sitten kun sitä käyttää säännöllisesti, niin se aika äkkiä häviää. Joo. Että se ei sillä tavalla, en huomaa siitä niin kuin päihdyttävää vaikutusta. Aivan, joo. Ja kaikkein paras on siinä tietysti se, että se niin kuin mahdollistaa sen normaalin elämän, normaalin arjen, kun versus sitten taas opiaatit, niin ne sekoittaa pään ja silloin ei saa mitään aikaiseksi. Niinpä. Mitä se oli silloin se elämä, kun käytit opiaattia, niin muistatko mitään siitä ajasta? Osaatko kertoa siitä? No eihän se mitään elämää ollut. Mä olin suurin piirtein vuorokaudesta hereillä noin 4-5 tuntia. Ja sekin aika oli vaan sitä, että oli niin kovat vierotusoireet, oli pakko ottaa lisää lääkettä. Ja sitten taas hetki, niin sitten oli taas taju pois niin sanotusti. Että ei sitä voi kutsua millään lailla niin kuin elämäksi. Joo. Sitten kun sä siirryit siihen niin kuin lääkekannabikseen, niin
Pelottiko sua ittees aluksi, että siitä tulee jotain sivuoireita? Millainen sun oma suhtautuminen oli siihen? No ei se kyllä pelottanut, koska mä olin näiden opiattien vuoksi käynyt niin rankat sivuvaikutukset ja vertusoireita kaikki läpi, että jotenkin tiesin sen, että ei tämä ainakaan huonompaa suuntaa voi mennä. Niin. Että se oli niinku ihan selvä asia. Aivan, joo. Miten pian sitten siitä lääkekannabiksen käytön niinku aloittamisesta, niin miten pian sä aloit huomaamaan niitä positiivisia vaikutuksia? No ensinnäkin se lääkepurku näistä opiaatista, niin se kesti noin vuoden päivät. Aivan, joo. Eli vuoden päivät mä tavallaan käytin niin kuin molempia lääkkeitä, koska opiatit on semmoinen asia, että niitä ei voi lopettaa niin kuin seinään. Ne pitää pikkuhiljaa vähentää ja sitä rataa. Että siinä meni semmoinen vuoden päivät ennen kuin mä niin kuin toki heti mä ymmärsin tai tajusin sen, että nyt on mahdollisuus päästä niistä lääkkeistä eroon. Että se oli niin kuin ihan alusta asti selvää. Mm. Mistä sä löysit sen jotenkin sen motivaation niin kuin ensinnäkin lähteä etsiä tätä niin kuin lääkekannabisvaihtoehtoa ja sitten vielä tehdä sen päätöksen, että sä vaihdat sen lääkityksen? No kyllähän se motivaatio aika pitkälle tuli siitä, että mä tajusin itse sen, mä olin semmoisessa tilanteessa, että mä tiedostin sen, että jos tämä jatkuu näin, niin mä en kovin pitkään sitten elää. Mm. Ja sitten mulla on kuitenkin vaimo, niin sitten mä ajattelin, että ei hemmetti sentään, että tämä ei voi jatkuu tällä lailla, että tähän täytyy, ei se ollut hänellekään mitään elämää. Niinpä. Että tähän täytyy saada muutos, ja se oli oikeastaan se kaikkein iso motivaatio, että mä itse niin kuin tajusin sen, että tällä tavalla tämä ei voi jatkuu. Mm. Mm. Eli se lähti niin kuin tosi syvältä sieltä, kyllä, sieltä kyllä, sisältä. Kyllä. Joo. Ja no tosiaan se ei ollut helppoa niin kuin vierottautua siitä niistä opiaateista, niin millä tavalla se käytännössä tehtiin ja miltä se tuntui? No ensinnäkin niin silloin kun niitä lähdettiin purkamaan, niin yksi vierotusoire, mikä opiaatista tulee, niin on kipu. Mm. Eli se paradoksi on aika moinen, että niitä syödään kipua ja sitten jos niitä ei ota, niin siitä tulee kipua. Mm. Niin se oli, piti vaan pikkuhiljaa vähentää ja yksi pilleri kerrallaan ja sitten oli pahoinvointia, hikoilua, tärinää ja ihan tämmöisiä tosi niin kuin fyysisiä oireita. Joo. Lähinäkö ei toiminut alkuunkaan ja siinä oli aika monta asiaa. No kyllä, joo. Miten tollasesta voi selvitä? Niin. Mm. Se on hyvä kysymys. Että mikä oli se niin kuin sun jotenkin, tai että kun sä oot tehnyt niin, kuin niin ison työn, niin mistä sä löysit sen voiman? Se niin kuin mua kiinnostaa, että mikä niin kuin on se, että vaikka miten sattuu ja miten on paha olo, niin että jatkaa eteenpäin, koska moni olisi varmasti luovuttanut. Kyllä, pitää paikkansa, mutta mä oon aina ollut hirveän elämän iloinen ja semmoinen positiivinen. Mä en ole koskaan niin kuin ollut mitään luovuttajatyyppiä. Niin ehkä se tulee siitä, että mä niin kuin itse halusin sen asian muuttaa, koska mä tiesin sen, että se ei niin kuin johda mihinkään, jos sitä entistä elämää jatkaa. Se on varmaan se, en mä osaa sen tarkemmin sanoa. Oikein hyvä vastaus. Niin. Ja se susta kyllä huokuu, se elämän iloisuus ja niin. Semmoinen erittäin positiivinen elämän asenne. Niin, ja yleensäkin se, että kyllä mä niin kuin pyrin, vaikka asiat olisi kuin huonosti, niin aina mä pyrin kuitenkin löytämään sieltä ne positiiviset asiat, koska se on se, mikä kantaa eteenpäin. Niinpä. Mutta sitten tosiaan pääsit sit lopulta siihen pisteeseen, että pystyt alkaa
niin kuin kokeilemaan sitä lääkekannabista, niin miten se tavallaan tapahtui se vaihdos, että söitkö sä sitten vielä jonkin verran niitä opiaatteja ja sitten siirryit niin kuin jotenkin asteittain siihen lääkekannabikseen vai millä tavalla se kävi? Joo, siis tosiaan niin vuoden päivät kesti se lääkepurku ja mä käytin sillä tavalla, että mä otin sen verran opiaatteja, mitä oli siinä tilanteessa pakko ja sitten onneksi kannabis auttoi sitten niiden opiaattien vierotusoireissa, että niistä oli niin kuin helpompi siinä kohtaa päästä eroon. Eli kyllä se auttoi ihan huomattavasti just se, että jonkun aikaa niitä joutui käyttää rinnakkain. Joo, niin just. No miten sitten, miten pian sitten sä huomasit, että se lääkekannabis sopii sulle tosi hyvin? Se oli jo, sekä huomasin ihan saman tien, että hetkinen, se oli tavallaan niin kuin, aika erikoinen kokemus, koska mä tajusin niin kuin heti sen, että hetkinen, että tässä on jotain niin kuin aivan uutta, mitä mä en osannut edes odottaa. Mm. Ja nimenomaan niin kuin huomasin heti sen, että ensinnäkin, että se ei sekoita päätä, eikä turruta ajatuksia, niin kuin sitten taas vahvat kipulääkkeet tekee. Niinpä. Että se tavallaan niin kuin, se oli se suurin asia siinä, että huomasin, että se on jotain aivan erilaista kuin normaalit kipulääkkeet. Mm. Se vaikutusmekanismi on täysin toisenlainen. Mm. Haluatko sä vielä vähän avata, että millä tavalla se vaikuttaa, tämä lääkekannabis? No sanotaan näin, että eihän se lääkekannabiskaan, niin ei se täysin niin kuin kipua ihan täysin kokonaan poista. Se kipu on edelleen niin kuin olemassa, mutta se ei, niin kuin, se ei sillä tavalla dominoi. Sen kanssa tulee niin kuin toimeen, sen aivan kanssa pärjää. Aivan. Eli onko tämä lääkekannabis, onko se enemmän niin kuin, että se vaikuttaa jotenkin sun niin kuin psyykkeeseen vai onko se niin kuin kivunlievittäjä? Miten tavallaan, millä tavalla, mikä on se mekanismi, miten se toimii? Siis se niin kuin, miten se nyt sanoisi? Mä tavallaan kyllä niin kuin tunnen sen, että missä sitä kipu on ja mistä se tiedostaa sen, että mistä se tulee, mutta se ei niin kuin, se on sillä tasolla, että se ei häiritse elämää ja sitten se, että kuitenkin niin kuin mä pystyn toimimaan ja olemaan ja elämään niin kuin normaalia elämää. Että se on vähän vaikea sillä lailla selittää. Ei se, mä sanoisin niinkään, että se psyykkeeseen vaikuttaa, koska niin, se on vähän vaikea selittää. Joo, ymmärrän. Mutta sitten, kun sä tosiaan aloit sitä käyttää, niin kuinka kauan meni, että sä pystyit taas palaamaan sun urheiluharrastuksen pariin? No oikeastaan sen jälkeen, kun ne opiat oli saatu purettua, siitä oli mennyt se vuosi, ja sitten pikkuhiljaa, kun hävisi nämä vierotusoireet, eli ei enää hikoiluttanut eikä ollut paha olo, ja alku ruoka maistuu, ja alku muutenkin niin kuin elämä maistuu, niin siitä pikkuhiljaa sitten kaverit rupesi kyselemään, että mitäs jos tulisit keihästä heittää, ja no mikä ettei. Mm. Että ja sitten sen jälkeen niin tuli sitten nämä muut harrastukset siihen mukaan. Että. Mitä ajatuksia se herätti silloin sussa, kun sä niinku ymmärsit sen, että hetkinen, että niinku, et nyt sulle on tosi pitkään jo tarjottu niin kuin aivan toisenlaisia lääkkeitä, joista on tullut tosi rajuja sivuoireita, vaikka niin kuin samaan aikaan olisi koko ajan tavallaan ollut tämä mahdollisuus, mihin ei tietenkään Suomessa, Suomen lainsäädännön tai tämän koko byrokratian takia, niin ei ole ollut mahdollista siirtyä siihen suoraan, koska on pitänyt ensin kokeilla muut lääkkeet, mutta sitten kun sä lopulta oot päässyt, niin se tuokin näin merkittävän helpotuksen, niin mitä ajatuksia sä silloin kävit läpi? No, nyt näin jälkikäteen on helppo sanoa, että
Että mä en olisi silloin kuuna päivänä ikinä uskonut, että se tilanne olisi näin hyvä, mitä se on ollut. Että mä en ole tosiaan 7 vuoteen käynyt kertaakaan lääkärissä esimerkiksi. Eikä ole tarvinnut yhtään pilleriä laittaa suusta alas. Niin en olisi ihan äkkiä uskonut, että se on edes mahdollista, mutta näköjään se oli. Niin. Että se on ihan sinänsä kyllä yllätti minut itsenikin siinä kohtaa. Että en osannut toivoa ihan niin paljon. Niin, no voi vaan kuvitella. Ja sitten tosiaan, niin, no 7 vuotta meni hyvin. Siinä oli välillä oli näitä tapauksia, niin kuin kerroitkin, että oli, tai lääkäri vaihtui. Joo. Ja näin. Mutta nyt ollaan, tässä pisteessä, että näyttää tosi, tosi huonolta tällä hetkellä. Kyllä, valitettavasti. Mm. Niin nyt kun katsoo näitä ihan viimeisimpiä kuukausia, ja silloin kun sä sait siis kirjeen kotiin, että tää lääkäri ei pysty niitä lääkekannabisreseptejä enää kirjoittamaan, niin mikä oli se ensimmäinen tunne silloin, tai ajatus? Mitä kertaa sä tarkoitat? Silloin kun ekan kerran sait nyt siis kesällä tietää tästä, että tämäkään lääkäri ei enää pysty. Niin, no kyllähän se tunne oli se, että joko taas. Hmm. Että kävikö nyt taas näin. Niin. Ja joka kerta, kun tämä on nyt 3. kerta, niin joka kerta se taistelu on ollut todellakin paljon hankalampi. Ja nyt ollaan tosiaan siinä tilanteessa, että ei tunnu löytyvän ulospääsyä siitä asiasta. Mitä sä teit sitten sen jälkeen, kun sä nyt kesällä 2021 sait kuulla tästä, niin mikä oli eka asia, mitä teit sitten? No sit mä tietysti otin yhteyttä tähän yksityisen lääkäriasemaan, joka sitä mulla on määrännyt. Ja kysyin heiltä, että mitäs nyt tehdään sitten. Että olisiko heillä jotain keinoa siihen, että miten tämä saatais niinku ratkaistua. Niin heidän ohje oli se, että pitää ottaa yhteyttä julkisen puolen terveyskeskukseen, eli siis omaan terveysasemaan. Eli he ei voi sua siellä mitenkään ei, ottaa? Ei. Vaikka he on kuitenkin aikaisemmin hoitanut sua? Juurikin siitä syystä, että se lääkäri, joka mulle kirjoitti, niin Valvira on rajoittanut hänen toimintaa tämän asian suhteen, niin se oli se syy. Pääsitkö sä ikinä keskustelemaan tämän lääkäri itsensä kanssa tästä aiheesta? En. Hän ilmoitti mulle jo hyvissä ajoin silloin ennen kuin tämä tapahtui, niin varmaan on 1,5 vuotta ennen, niin hän kertoi, että tämmöinen saattaa olla mahdollista, okay, että tulee. Mutta se ei ollut millään lailla niinku varmaa siinä vaiheessa. Mutta hänellä oli silloin jo aavistus, että näin saattaa käydä. Joo, että hän oli saanut siitä sitten varmaan jotain varoituksia tai jotain. Niin, en sitä tiedä sitten tarkkaan, että mitä siellä taustalla on ollut, mutta kuitenkin niin hän sanoi mulle, että näin saattaa käydä. Joo, aivan. Ja mä oon ymmärtänyt siis, että ne on ollut hänen kollegoita, jotka on tehnyt ilmoituksia Valviralle ja kertonut, että tämä lääkäri, että hän olisi siis vaarantanut potilaidensa henkeä. Niin, tai potilasturvallisuuden vaarantanut. Aivan. Mutta se on minusta vähän erikoinen väite, koska ei ainakaan mun potilasturvallisuus ei ole vaarantunut, se on ihan fakta. Joo. Tiedätkö, että niin kun, tai onko tämä jotenkin, miten mä tämän kysyisin, että hän se tietenkään tiedä välttämättä muiden, no ehkä sä tiedät muidenkin potilaiden kokemuksista, että onko tullut ilmi mitään tällaista, että Suomessa jonkun turvallisuus olisi jotenkin huomattavasti vaarantunut, tai onko tämä joku tämmöinen yleinen puheenaihe, että tämä nimenomainen lääkäri toimisi jotenkin väärin? No siis ne potilaat, joiden kanssa mä aiheesta on keskustellut, niin heillä on hyvin pitkälle samankaltaiset kokemukset, siis ja jopa on samat lääkärit, koska niin kuin sanottu, niin se on se lääkäri kuitenkin vastannut suurimmasta osasta potilaita Suomessa, niin kaikilla on niin kuin samankaltainen kokemus, enkä mä ole keneltäkään kuullut, että
olisi vaarantunut potilasturvallisuus missään mielessä. Aivan, aivan. Joo. Kyllä se on niin kuin, että jos lääkäri kirjoittaa 100 kappaletta buranaa, niin se vaarantaa enemmän potilasturvallisuuden kuin se, että se kirjoittaa kannabista. Niin. Koska jos ne buranat otetaan kaikki kerralla, niin henki lähtee. Niin. Mä oon siis itse aivan tätä täysin samaa miettinyt. Mutta millaisia riskejä siis tähän lääkekannabikseen liittyy? No mä en ole vielä sellaisia haittavaikutuksia löytänyt, mikä olisi niin sanotusti negatiivisia. Joo. Että ei ole tullut vielä vastaan. Joo. Jos vertaa lääkekannabista ja tätä tavallaan niin kuin tavallista kannabista, eikö niissä kuitenkin ole pieniä eroja? Et mä oon ymmärtänyt, että tässä lääkekannabiksissa ei edes olisi sitä nimenomaista niin kuin osaa, joka aiheuttaa esimerkiksi psykoosia. Mä oon ymmärtänyt, että siinä on niin kuin pienen pieni riski, että aiheuttaa, mutta että se on ilmeisesti hyvin harvinainen. Niin, siis lääkekannabista on noin niin kuin lyhyesti sanottuna, niin sitä on 2-3 eri laatua. Joo. Ja se mikä oikeastaan on se lääkekannabiksen ja kannabiksen ero, niin siinä ei siinä oikeastaan mitään muuta eroa kuin se, että se lääkekannabis on valvotuissa oloissa kasvatettu ja siinä on niin kuin tietyt arvot, mitkä auttaa tiettyyn vaivaan. Ja mitä sitten tulee psykoosiin, niin kyllähän psykoosi voi tulla kenelle tahansa. Siihen ei tarvita kannabista. Mm. Että se voi tulla ihan muutenkin. Mm. Se on tosi hyvä pointti. Ja myös kuitenkin, niin kun, mä tiedän itsekin, kun on hetken aikaa esimerkiksi vaikka ADHD-lääkkeitä syönyt, jotka oli amfetamiinijohdannaisia, kyllä siihenkin liittyy riskejä. On, ja joo. Sitten ja niin kuin myös itsekin koin muutamia sivuoireita siitä. Ja sitten tiedän myös, että esimerkiksi monet on siis saanut tosi pahoja sivuoireita vaikka masennuslääkkeistä. Kyllä, siihen kyllä. Liittyy kyllä, niin kyllä. Esimerkiksi vaikka itsemurhariskejä ja tällaista. Nimenomaan. Et se saa mut niin kuin itteni ainakin vähän ihmettelemään, että minkä takia tämä suhtautuminen on niin niukkaa siihen lääkekannabikseen, kun meillä kuitenkin, niin kuin sanoit, niin voi jakaa semmoisia reseptejä, mitkä oikeasti voi olla väärinkäytettynä niin kuin tappavia. Kyllä, tai ja kyllä. Välillä ihan oikeinkin käytettynä, niin saattaa aiheuttaa tosi tosi pahoja sivuoireita. Joo. Ja niin kuin sunnakin on itsellesi kokemusta. Joo. Tosi voimakkaista sivuoireista. Niin tässä on kyllä nyt niin kuin, on niin monta kysymysmerkkiä. Musta tuntuu, että mulla on sullekin niin kuin tosi monta kysymystä. Ja sitten on ihan silleen niin kuin kysymyksiä, mitä mun mielestä olisi niin tärkeää käydä ihan niin kuin laajasti yhteiskunnallisesti, koska tämä kummastuttaa mua erittäin paljon, tämä tilanne. Mutta joo, me tosiaan käytiin sitä läpi, että kesällä sait sen tiedon siitä, että tämä lääkäri ei enää voi tätä reseptiä kirjoittaa, ja sit sä otit yhteyttä sun omaan terveysasemaan, ja itse asiassa mä oon myöskin kuunnellut ne soitot tai puhelut, mitkä kävit sun tämän terveysaseman kanssa. Ne on tuolla, löytyy Bodin YouTube-kanavalta. Ja joo, Bodille vaan terveisiä. Joo, Bodille terveisiä, kyllä. Itse asiassa, anteeksi, että keskeytän. Se, ei mitään. Sen verran piti sanoa, että Mikko oikeastaan on niin kuin yleensä saanut minut puhumaan näistä asioista. Joo. Että hän tavallaan on niin kuin minun niin kuin rohkaissut, että mä oon yleensä alkanut kertoa, että siitä kyllä Mikolle iso kiitos. Kiitos Mikko, ihan supertärkeetä. Ja Mikon kautta myös järjesty sitten tämänkin haastattelu, niin siitä iso kiitos. Kyllä, kyllä. Mutta tosiaan, niin mulla itselläni on ainakin tullut semmoinen tunne, että sua ei olla otettu aivan vakavasti välttämättä siellä terveysasemalla. Tai ainakaan tähän ei ole suhtauduttu jotenkin semmoisella vakavuudella kuin mitä toivois, että suhtauduttaisiin. Niin, sanotaanko näin, että sä oot ilmeisesti kuunnellut ne molemmat puhelut. Niin
varsinkin se jälkimmäinen puhelu, mä kerron siinä aika tarkkaa, että miten tämä vaikuttaa ja mihin tämä vaikuttaa. Jep. Niin lääkäri jätti kirjaamatta kaikki ne asiat kantaa. Sitten ei niinku mitään mainintaa missään. Et ihan niinku sitä keskustelua ei olisi koskaan käytykään. Ihan uskomatonta. Niin, tätä mä niinku ihmettelen, että kuitenkin mä kerroin niinku faktat ja niihin ei tartuttu niinku millään tasolla. Mm. Ja sit sulle yritettiin siis tarjota esimerkiksi tämmöistä kipulaastaria. Niin, siis toisin sanoen mun pitäisi mennä takaisin sinne kipupuolelle ja ruveta syömään uudestaan pillereitä. Niin. Et se on niinku heidän ratkaisu tähän tilanteeseen. Niin, kyllä. Ja se ei ole mulla, niin se ei ole vaihtoehto. Ei se kyllä ole, ymmärrän hyvin, kun tässä kuuntelen sun tarinaa. Niin, koska se on ihan sama sitten, että jos mä menen takaisin siihen, mitä aikaisemmin oli, niin se on yhtä kuin kuolemantuomio. Mm, kyllä. Kyllä joo, mutta nyt ollaan siis, tässä tilanteessa, että epätoivoiselta näyttää, niin mitä sä itse, mitä sä teet? Se on ehkä mun yksi suurempia kysymyksiä, että mitä sä aiot tehdä? Niin, tää on kysymys, jota mä oon itsekin miettinyt. Mm. Että mitä tässä niin kuin saisi tehtyä ja nyt meillä on tommonen pieni ryhmä asiantuntijoita ja pieni ryhmä potilaita, niin me on nyt päätetty yhdistää sillä lailla voimat, että ruvetaan niin kuin ajamaan tätä asiaa sillä lailla, että saatais se menemään niin kuin virallisia teitä. Joo. Sillä tavalla, että tähän saatais ratkaisu, koska eihän tää voi näin jatkuu. Tää koskettaa niin montaa ihmistä Suomessa, että tähän on pakko tulla jossain vaiheessa jonkunnäköinen ratkaisu. Kyllä, ehdottomasti. Ja se on niin kuin, tällä hetkellä se on mun päätehtävä, että mä teen sen, mitä voin tehdä sen eteen, että saataisiin tämä asia paremmalle mallille. Ihan tosi hienoa. Että, äärimmäisen tärkeää. Mutta se, että kysyt, että mitä mä aion tehdä, niin siihen on vaikea vastata, kun itsekään ei tiedä, niin. että mihin tämä johtaa ja kauan tämä kestää, niin se on niin kuin semmoinen ikävä asia tässä. Ja jotenkin tämä on niin kuin silläkin tavalla tosi kummallinen tämä tilanne, että sullahan löytyy sitä lääkettä, näin mä oon ymmärtänyt, että sulla on kyllä täällä niin kuin 3 kuukauden edestä lääkettä, mutta sä et saa käyttää sitä, koska se ei ole laillista. Aivan. Mutta onko sulla niin kuin välillä tullut mieleen, että tekisi mieli käyttää laittomasti? No, kyllähän niin kuin se että kun sitä reseptiä isosta uusimaa, siinä kohtaa, kun se meni vanhaksi, niin silloin niin kuin byrokratia teki minusta kannabiksen viihdekäyttäjä. Niin, niin. Ja kyllä mulla niin kuin itselleni kuitenkin on se oma hyvinvointi tietysti kaikkein tärkein asia. Niin. Niin pakkohan mun on sen pohjalta sitten tehdä valinnat eteen. Mä niin kuin sanoin, niin se ei ole vaihtoehto, että mä menen sinne kivupuolelle ja rupean uudestaan syömään niitä pillereitä, mutta sen se tuo tullessa, että minusta tulee sitten B-luokan kansalainen ja mä en voi ottaa mihinkään urheiluun tai vastaavaa osaa. Niin, koska siellähän se katsotaan, että se on niin. Niin, se on silloin kun mulla ei ole siihen reseptiä, niin silloin se luokitellaan doping-aineeksi. Niin. Ja silloin mä rikon antidopitoimikunnan sääntöjä. Eli onko nyt niin, että sä et tällä hetkellä siis urheile? En. Ei ole mahdollisuutta. Huhhuh. Mutta onneksi kuitenkin TPS:ssä on otettu tässä siis seurassa, missä pelaat jääkiekkoa, niin on otettu tämä ilmeisesti kuitenkin vakavasti. Ja sielläkin oltiin seuran sisällä otettu kantaa tähän, eikö vaan? On, se on valtavan hieno asia huomata, että on näin iso tuki takana, koska se antaa virtaa siihen taisteluun, mitä tässä nyt käydään. Mm. Jos mä olisin ihan täysin yksin asian kanssa, niin ei riittäisi paukut, en usko. Mm.
Et kyllä se tuki on ihan äärettömän iso ja siitä kyllä iso kiitos seuralle. Toi on tosi tosi hienoa. Että se on mulle äärettömän tärkeä asia. Joo. Miten niin kuin konkreettisesti, miten te nyt lähette tätä viemään eteenpäin? No, tarkoitus olisi nyt saada perustettua tosiaan yhdistys, joka rupeaa sitten ajamaan tätä asiaa sillä lailla, että valitusten kautta viedään asiaa eteenpäin ja yritetään tosiaan saada yhteys oikeisiin ihmisiin ja että se ei käy viikossa eikä kahdessa, se ottaa aikaa, mutta sitähän tässä nyt on. Että niin, sitä on, mutta ootteko te saanut minkäänlaista semmoista vastaan tulemista tai vastaan tuloa niin kuin viranomaisilta? No, mitä sä tarkoitat? Mitä viranomaisia sä tarkoitat? No, et esimerkiksi, että onko joku taho, joko valtiolta tai niin kuin jotenkin tältä julkiselta puolelta, niin onko he jotenkin esimerkiksi tarjoutunut auttamaan teitä? Onko kukaan, joka on vaikkapa töissä valtiolla, niin jotenkin ottanut tämän nyt vakavasti ja ollut silleen, että hei, että me autetaan? No muutaman, tai ainakin yhden kansanedustajan kanssa ollaan asiasta keskusteltu. Joo. Mutta vielä sinänsä meillä ei ole mitään konkreettista. Joo. Konkreettista niin kuin sinänsä, että ollaan vasta niin alussa asian suhteen, että ollaan tosiaan perustamassa sitä yhdistystä ja sitä kautta viedään asiaa sitten mahdollisesti ihan niin korkealle kuin se vaan tarvii, että se on niinku tähtäimessä. Tosi hyvä. No miten sitten jos mennään näihin niinku syihin, että minkä takia meillä nyt on tämmöinen tilanne täällä Suomessa, että tätä lääkekannabista ei kerta kaikkiaan saa mistään, niin mitkä on sun omat spekulaatiot, mistä tämä johtuu? No tämä on sitten tietysti vaan mun henkilökohtainen mielipide, ja mä en voi puhua muuta kuin omasta puolestani, mutta kyllä mä niinku näkisin tämän asian niin, että kun kannabis on kuitenkin luonnon tuote, eikä sitä voi patentoida kukaan. Sitä ei voi kukaan sanoa, että tämä on meidän tavaraa ja tämä on niin kuin kokonaan sen lääketeollisuuden ulkopuolella. Niin minusta on vähän semmoinen olo tullut, että se on raha, joka tässä niin kuin aika pitkälle ratkaisee tämän asian. Joo. Että se lääketeollisuus vaikuttaa tähän, että se ei tutkijoille sovi, että eikä lääkäreille, että käytetään niin kuin luonnollista lääkettä. Näin mä sen asian näen. Mm. Että valitettavaa kyllä, mutta semmoinen olo on tullut, että se on se raha, mikä tässä niin kuin ratkaisee. Miltä se tuntuu niin kuin susta? Tämä nyt on tyhmä kysymys, mutta mä kysyn nyt silti, että miltä tuntuu, että no, jos nyt tosiaan on näin, että tämä business menee ihmisten hyvinvoinnin edelle, niin millainen olo sulla on tälleen niin kuin Suomen kansalaisena? No kyllähän se pettymys on niin kuin päällimmäisenä mielessä, koska kuitenkin mun mielestä, kun puhutaan niin kuin terveydenhuollosta, niin pitäisi aina ottaa se ihminen ja se kokonaisuus huomioon, eikä miettiä sitä, että pitäis syödä niin kuin näitä pillereitä tai noita pillereitä. Niinpä. Et se nyt unohdetaan niin kuin tässä se, että se ihmisen kokonaisvaltainen hyvinvointi olisi niin kuin se kaikkein tärkein asia siinä. Nyt se ei ole. Et se on niin kuin varsin surullista. Joo, ja sellainen olo niin kuin mullakin tulee. Joo, kyllä. Ja siksi mä oon niin surullinen ja tavallaan niin kuin itsestäkin tuntuu, että on jotenkin niin kädetön tämän jotenkin ison koneiston edessä. Joo,
Ja että niin kuin, et, ja muutenkin kun niin kuin katsoo tätä koko maailman tilannetta, niin jotenkin vaan se tekee siis äärimmäisen surulliseksi, että tällä hetkellä tuntuu, että niin monella väärällä asialla tehdään bisnestä. Mm, kyllä, kyllä. Ja niin kuin, että miten me ollaan voitu irtaantua jotenkin näin paljon siitä niin kuin, koko siitä ajatuksesta, että oikeasti niin kuin haluttaisiin hyvää toisillemme. Ja, niin kuin, ja toki sekin on, niin kuin, tässä on monta psykologista ilmiötä ja tavallaan se, että miten ihmismieli toimii ja miten ihminen seuraa rahaa ja näin edespäin, mutta että niin kuin, mua niin kuin inhottaa tavallaan se tekopyhyys, että miten näitä erilaisia lääkkeitäkin niin kuin markkinoidaan. Toki mä tiedän, että on olemassa myös niin kuin varmasti hyviä lääkkeitä ja semmoisia lääkkeitä, mistä ihmiset oikeasti saa apua. Ja niin kuin se on hienoa, että niin kuin on myös lukenut positiivisia tarinoita. Mutta sitten niin kuin on myös tosi paljon näitä ei niin kauniita, iloisia tarinoita, ja se vaan saa niinku kerta toisensa jälkeen, mutta tosi, tosi pettyneeksi, surulliseksi. Joo, ja yleensä just se, että raha niinku asettaa sen arvon, niin, että onko susta jotain hyötyä vai ei. Nimenomaan. Niin se on niinku äärettömän surullinen kehitys, että unohdetaan niinku se ihminen siellä takana. Kyllä, just näin. Niin. Niin, mutta miten sitten, miten sä oot nyt tämän tilanteen keskellä jaksanut? Mikä tuo sulle toivoa? No kyllä se kaikista suurin voimavara tulee siitä, että mä tiedän sen, että on paljon ihmisiä, jotka tukee tämän asian kanssa ja seuraavan takana ja kaikki tavallaan niin kuin seisoo takana, niin kyllä se antaa sellaisen potkun, että kyllä tässä niin kuin, kyllä tämä vielä voitetaan tämä taistelu. Mm. Mutta se justiin, että kun kukaan ei osaa sanoa, että mitä se vaatii ja kauan se ottaa aikaa, niin se on vähän semmoinen, että ei pysty tavallaan niin kuin suunnittelemaan asioita eteenpäin. Niinpä, sepä se. Miten niin kuin... Tämä on nyt tosi tämmöinen niin kuin konkreettinen kysymys, mutta miten sä tavallaan tällä hetkellä näet, jos sä katsot vaikka eteenpäin tulevaa talvea tai sun elämää, niin miltä se näyttää? Miten sä katsot tulevaisuutta? No niin, en mä tällä hetkellä oikein niin kuin osaa sitä, sanotaan näin, että jos ei nyt ihan niin päivä kerrallaan, niin kyllä ei kuukautta eteenpäin ei pysty oikein niin kuin sillä tavalla ajattelemaan, että sitten miettii sitä, että milloin ne lääkkeet loppuu, mitkä mulla on jäljellä. Se on yksi asia, joka mietityttää, että mitä sitten. Niin en mä oikein, se tulevaisuus näyttää varsin synkältä. Joo. Ja ihan rehellisiä ollaan. Joo. Oot sä sitten ajatellut itse, että sitten hankit jostain kadulta tai... No kyllähän mun on tultu sitten sanomaan sitä, että no eihän toi nyt ole mikään ongelma, että sen kun ostat sitten muualta. Mm. Mutta kun se ei ole ratkaisu tähän tilanteeseen. Niin. Että se täytyy, jos mä tavallaan niin kun menisin hakemaan sen kadun kulmalta, niin silloinhan mä annan periksi. Mm. Niinpä. Että sen takia tämä täytyisi niinku saada menemään lakien ja asetusten mukaan, koska se on viimeiset 7 vuotta toiminut näin. Kyllä. Niin miksei se voisi edelleenkin toimia? Niinpä, niin. Mikä... Mä en niinku ymmärrä, että minkä takia just nyt me ollaan tässä pisteessä. Että niinku, miten meillä ei enää voi löytyä lääkäreitä täältä Suomesta, joka sitä reseptiä voi kirjoittaa. Kyllä niitä lääkäreitä on. Niitä on. Niitä on Turussakin. Turussakin on muutama lääkäri, joka kirjoittaa. Okay. Hyvin pienelle määrälle potilaita, sanotaanko ehkä 35 potilasta. Niin. Mutta ei ja, sinne kaikki mahu. Ja no se, että esimerkiksi se lääkäri, joka mulle aikanaan kirjoitti sen ihan ensimmäisen
reseptin, niin hän tällä hetkellä kirjoittaa, ja mä otin myöskin hänen yhteyttä, niin hän sanoi vaan, että hän ei voi auttaa, että mun pitää ottaa yhteyttä omaan terveysasemaan. Joo. Niin se, että on niin kuin vallalla semmoinen hyshyskulttuuri, että siitä, jos joku tietää, niin kukaan ei halua puhua, ja kaikki pelkää sitä, että tulee se leima ottaa. Niin, aivan, aivan. Nämä lääkärit, ketkä niitä reseptejä kirjoittaa, niin pysytteleekö he niin kuin jotenkin piilossa? Kyllä, ei. Okay. Ei he halua, että kukaan mainitsee tai yleensäkään siitä asiasta ei saa niin kuin puhua. Okay. Että se on niin kuin mun mielestä aika vaarallinen kehitys, koska sillä lailla asia ei ainakaan niin kuin muutu parempaan, mutta että se, tietenkään mä en voi tietää, että mitä siellä sitten on takana, että minkälaisia ukaseja sitten Valvira on laittanut, että pelkääkö lääkärit vaan yksinkertaisesti sen oman työpaikkansa puolesta. Niin. Ja sekin on tavallaan ihan ymmärrettävää, niin, että jos uhataan sillä, että lähtee niin kuin suurin piirtein lääkärin luvat. Niin. Mutta niin kuin me potilaathan tässä ollaan niin kuin sillä tavalla puun ja kuoren välissä. Että kun joku tietää, mutta kukaan ei kerro. Niin. Eli se on vähän semmoista niinku, no, salassa niin, kyllä, niinku kyllä toimitaan. Että niinku, ja se ei mun mielestä ole kenenkään etu. No ei, kun mäkin mietin tätä, että jos tässä kerta niinku halutaan niinku potilaiden turvallisuutta suojella, ja jotenkin halutaan, että tää niinku homma toimii silleen mukavasti, niin itse jotenkin aina kaikissa asioissa mun mielestä semmoinen niinku salailu ja semmoinen salamyhkäisyys, se ei ole niinku ikinä hyvä. Et minkä takia, mä en voi kuvitella, että tässä nyt ihan oikeasti ensisijaisesti ajateltaisiin edes niiden potilaiden turvallisuutta, kun tätä pitää tällä tavalla salailla. Et se on se, mikä niinku tuntuu erittäin kummalliselta mun mielestä. Mutta Eli tästä ollaan tosi hys, ja onko sulla niin kun, miten se toimii, kun siis mä en niin kun ollenkaan tiedä tästä, että miten se toimii, onko teillä sitten just jotkut omat ryhmät tai jotkut, missä sitten liikkuu huhut, että tää lääkäri voisi mahdollisesti kirjoittaa ja no, näin. Ei, sanotaanko näin, että jos niin kuin mitä mä olen muiden potilaiden kanssa puhunut, niin kaikilla on tosiaan samanlaiset kokemukset, ja kukaan ei tiedä sen enempää kuin minäkään. Joo. Että kyllä niin kuin, ja mä olen kysynyt jopa apteekista provisorilta, että onko hänellä jotain tietoa, että kuka mahdollisesti kirjoittaa, niin sitten tulee sellainen vaivautunut hiljaisuus, ja sanotaan, että no, ei kyllä oikeastaan ole. Okei. Vaikka sitten olisikin. Niin, vaikka. Eli tämä taas tavallaan tarkoittaa just sitä, että jos joku tietää, niin asiasta ei sitten vaan puhuta. Niin. Miten sä luulet, niin kun, miten tietoisia jotenkin just Suomen lääkärit, apteekkarit, sairaanhoitajat on jotenkin tästä koko kuviosta? Et nieleeks monet sen vaan silleen, että no, et tälleen se nyt on? Vai ollaanko siellä niin kun tietoisia, että tässä ehkä on jotain hämärää tai vähän semmoista, niin kun, mikä ei ole niin jees? No kyllähän tämä niin kun lääkäritkin jakaa hyvin selvästi kahtiin, että osa sitten on sitä mieltä, että kannabis ei ole millään lailla minkäännäköinen lääke. Ja on niin kun kaikin keinoin asiaa vastaan. Niin kuin mullekin on kipupolilla sanottu, että ei missään nimessä. Niin. Ja sit taas on toinen puoli lääkäreistä on sitä mieltä, että ehdottomasti. Että se hyvin selvästi jakaa myöskin lääkärit. Joo. Kahteen asti. Joo. Että on niitä, jotka on sitä mieltä, että ja varmasti löytyy myöskin niitä, jotka haluaisi kirjoittaa. Mutta ei sitten syystä tai toisesta voi, koska Valvira on sitten tehnyt, mitä on tehnyt. Että Niinpä. Mitä se vaatii lääkäriltä, että voi alkaa kirjoittaa? Nämä on nyt tosi tyhmiä kysymyksiä osa. Mutta Ei ole. Se kirjataan, lääkekannabis kirjataan
niin sanotulle huumereseptille, joka on samaa, mitä käytetään tuota opiaattien kanssa. Joo. Ja sen lisäksi täytyy Fimealle tehdä niin sanottu erityislupahakemus, jossa lääkäri sitten perustelee, että minkä takia hän suosittelee käytettäväksi lääkekannabista. Koska se on erityisluvallinen valmiste, niin silloin siihen tarvitaan se erityislupahakemus. Niin just. Näin se menee. Joo. Mitä niin kun, nyt kun sä puhut tälleen julkisesti tästä, niin mitä sä luulet, onko mahdollista, että joku lääkäri sitten ottaisi suhun yhteyttä ja kertoisi, että hei, että mä voin kyllä kirjoittaa sulle. No se olisi erittäin mukavaa, jos näin kävisi, niin. Mutta ei ole vielä puhelin soinut. Niin, ei ole vielä. Niin. Jos enkä ihan eti jaksa uskoa, että niin, sieltä, niin. Koska ei tämä olisi näin umpisolmussa tämä tilanne, jos no, se olisi, se, jos se olisi se. Sillä hoidettu. Niin. Oli just sanomassa, että jos Neija Livessä sattuu nyt löytymään lääkäreitä, jotka näitä voisi kirjoittaa, niin nyt heti niin kuin yhteyttä, mutta tosiaan luulisi, että niin kuin semmoinen lääkäri olisi sitten jo astunut esille, että niin. Et kyllä tämä vähän, niin kuin, vähän huonolta näyttää, mutta mitä sä niin kuin toivoisit, että suomalaiset, onko jotain, niin kuin mitä me voitaisiin nyt, me ihan tavalliset kansalaiset, keitä tämä ei edes niin kuin kosketa, mutta miten me voitaisiin auttaa? No, se on tietysti hyvä, että asiasta keskustellaan. Se on niin kuin se, että sillä lailla on mahdollista saada niin kuin muutosta aikaiseksi, mutta sitten kyllähän tässä koko tämän asian niin kuin on ne valtavat ennakkoluulot, joita tämä asia pitää sisällään. Niin niiden oikaiseminen ja niiden muuttaminen, niin se ei ole ihan mikään pikkujuttu, että se on kans, mutta ne vaikuttaa, että miten yleisesti suhtaudutaan tähän asiaan. Niinpä. Miten sä oot huomannut, miten toimittajat tietoisia tästä tai jotenkin halukkaita nostamaan tätä esille? No kyllä ne toimittajat, kenen kanssa mä oon puhunut, niin he on kyllä ollut sitä mieltä, että eihän tämä tilanne pitäisi näin olla. Me ollaan kuitenkin Suomessa 2021, niin kyllähän kaikki on tavallaan niin kuin vähän pyöritellyt päätä, että ei voi olla totta. Mm. Ja ne toimittajat, kenen kanssa mä oon keskustellut asiasta, niin on kyllä ollut aika pitkälle samaa mieltä, että semmoiset, mitkä sitten ei asiaa hyväksy, niin tuskin ne tekee sitten haastatteluakaan. Niin, eli tässäkin niinku kuitenkin näkyy tämä, että kyllä se toimittajien oma mielipide ja ajatus yleensä näkyy siinä kyllä, sit niinku kyllä, työssäkin ja siinä, että mitä aiheita nostetaan. Joo. Mutta se on kuitenkin hyvä kuulla, että on toimittajia, ketkä haluaa tätä nostaa, ja säkin oot tosiaan ollut ihan niin kuin valtamediassakin puhumassa tästä, niin se on ihan mahtavaa, ja se ainakin tuo mulle itselleni niin kuin toivoa tähän tilanteeseen. Mutta millaista palautetta sä oot saanut ihmisiltä sen jälkeen, kun sä oot puhunut tästä aiheesta julkisesti? No kyllä se on niin kuin pääosin ollut tosi positiivista. Mulla on muutama ihminen ottanut ihan henkilökohtaisesti yhteyttä ja kertonut, että hän on esimerkiksi ihan samassa tilanteessa. Ja sit on tullut hirvittävästi kiitosta just siitä, että on niin kuin sanottu, että on ollut kiva nähdä, että mä oon tullut asian kanssa esille, että mä teen niin kuin tärkeää työtä. Mm. Niin kyllähän se hyvältä tuntuu tietysti, ei sitä voi kieltää. Kyllä. Ja ei oikeastaan, en sanoisi, että on, ei ole sillä tavalla, kuraa ei ole tullut oikeastaan mitään vielä. Mm. Se on tosi tosi hyvä. Ja mäkin, kun mä postasin tästä tuonne mun omalle Instagram-tilille tänään, niin tuli kyllä niin kun tosi semmosia kannustavia kommentteja siellä ihmisiltä ja hirveästi toivotettiin niin kuin voimia ja tsemppiä sulle ja ihan kaikille, ketkä
tämän asian kanssa tällä hetkellä kamppailee. Ja musta oli niin kuin tosi tosi hienoa nähdä, että siellä oli ihmisiä, ketkä oli tietoisia tästä asiasta. Ja sitten kyllä mullekin tuli muutamia viestejä, jos sanottiin, että oli joko itsellä sama tilanne tai sitten lähipiirillä jollain. Että et kyllä tämä niin kuin suomalaisia puhuttelee tämä aihe. Kyllä, ja, kyllä. Ja se on, niin kuin sanoit, niin hyvä tämmöinen ensi steppi, että ihmiset niin kuin herää tähän tilanteeseen. Joo, joo. Se on tosi hyvä. Ja sulla on ollut siinä kyllä niin kuin merkittävä rooli, että kun oot puhunut tästä, niin haluan kyllä kiittää sua tosi isosti, että kiitos. Teet tätä työtä, tämä on niin tärkeää. Joo, mä olen samaan todennut itse, että ja jos tosiaan tämä koskettaisi pelkästään minua, niin ei tämä varmaan olisi silloin muillekaan niin tärkeä asia, mitä se on nyt. Niin. Koska nyt tässä samassa tilanteessa on kuitenkin yli 200 ihmistä Suomessa. Niinpä. Ja se on tosi tosi paljon kuitenkin. Niin, että vaikka tietysti, jos koko mittakaavassa katsoo, niin se on hyvin pieni prosentti, mutta kun miettii tälleen niin kuin yksittäisiä ihmisiä, niin se on niin kuin merkittävä määrä. Ja jokainen ihmishenki on tärkeä. Ja näin mä toivoisin myös, että meilläkin niin kuin suhtauduttaisiin näihin asioihin, että meistä jokainen on tosi tärkeä ja arvokas. Mutta vielä mua kiinnostaa siis kysyä just vielä lisää tästä sun elämän filosofiasta, että onko sulla niinku, oot sä ihan lapsesta asti ollut näin positiivinen, mitä sä olet? Olen, kyllä. Joo. Ihan pienestä asti. Ihanaa. Ja sä olit jo silloin kova TPS-fani, eikö? No, mä olin 7 ikäinen, kun isän kanssa mentiin Kupittaalle ensimmäisen kerran katsomaan peliä ja sillä tiellä ollaan. Sillä tiellä ollaan. Niin, kyllä. Ihanaa. Kyllä. Tuleeko teille niinku kotoa tämä tämmöinen positiivinen elämänasenne? Mä en oikein tiedä. Ehkä se tulee siitä, että isä aina on sanonut mulle, että teet sä mitä vaan, niin hän on aina sun, ihana, sun valintojen takana ja hän kannustaa sua. Että ihana sä pystyt isä ihan mihin tahansa, niin, kun sä vaan itse haluat. Niin mä luulen, että se tulee siitä. Ihan varmasti. Ja jotenkin, mä muistan silloinkin, kun mä soitin sulle niin ensimmäisen kerran tuossa muutama viikko sitten, niin mulla tuli niin hyvä olo. Tai jotenkin semmoinen, että se oli oikein tarttuva sellainen. Se on mukava kuulla. Joo, se oli jotenkin vielä tuli semmoisen hetki, että mulla oli ehkä ollut vähän pientä väsymystä siinä. Ja sitten kun mä soitin sulle, niin mä olin silleen, että vitsi, niin kuin, että mikä energia. Ja just se, että säkin oot niin kuin aivan älyttömän vaikean tilanteen keskellä ja oot kokenut tosiaan vaikka mitä sun elämässä, niin kyllä niin kuin, siis mä oon ihan jotenkin niin nöyränä tässä niin kuin lokki kädessä jotenkin katson sua ylöspäin, että toi on ihan mahtavaa. Ja niin kuin se kyllä vie eteenpäin, että mäkin niin kuin itse mua kiinnostaa paljon siis positiivinen psykologia, se, että miten ihminen pystyy itse hallitsemaan omaa mieltään ja niin kuin pystyy vaikuttamaan omaan elämäänsä, niin tämä on kyllä oiva esimerkiksi. Kyllähän mielellä on aivan valtava voima, että se kyllä saa, varsinkin jos käyttää aikansa niihin negatiivisiin asioihin, niin eihän silloin voi myöskään tapahtua mitään positiivista. No näin se on. Se on just näin. Kyllä silleen mielellään silloin aivan uskomaton voima. On joo. Oot sä ite niin kuin miten paljon silleen oikein opiskellut tätä aihetta vai tuleeko se ihan vain? Se tulee ihan jostain. Joo. En mä ole psykologiaa lukenut päivääkään. Joo. Enkä tiedä siitä yhtään mitään, mutta joo. Mut sen on niin kuin oman elämäni kautta huomannut, että se mielellä on kyllä uskomaton vaikutus. On joo, on kyllä. Miten niin kun sun lähipiiri on sua tässä tukenut ja esimerkiksi sun oma vaimo? No kyllähän se vaimon tuki, niin se on aivan korvaamaton. Ilman häntä niin ei tästä tulisi yhtään mitään. Et kyllä se,
Se on, ei sitä voi mitata rahassa. Huh. Se on kyllä jotenkin, että kun ollaan puhuttu tästä niinku positiivisuudesta, mutta kyllä se rakkaus on kyllä ihan uskomaton voima. No on, on. On. Että, siis nekin ajat, kun mä söin niitä opiatta ja olin sen 4-5 tuntia vuorokaudesta hereillä, niin kyllä siinä olisi aika moni muu nainen pakonnut laukkunsa ja vaihtanut maisemaa, että se kertoo aika paljon. Kyllä. Mutta tuota, että täytyy sanoa, että on kyllä vahva nainen. No on. Sitä ei käy kieltäminen. Mä oon kyllä tosi, tosi, tosi onnellinen, että te olette löytänyt toisenne. Joo, joo. Se on kyllä valtava voimavara. Ja hän saa sitten taas voimaa siitä, kun mä jaksan ja päinvastoin. Että se on niin kuin sanoin symbioosi. Niin. Oi, mäkin menin ihan sanattomaksi tässä kyllä, mutta mä oon kyllä tosi, tosi, tosi onnellinen, että joo, teillä on toisenne. Että vaikka tässä on niinku vaikeita aikoja, mutta tässäkin taas tullaan just siihen, että kyllä niitä on niitä positiivisia asioita, vaikka ei se aina siltä niin tunnu. Niin, kyllä. Kyllä. Ja te varmasti sitten voin kuvitella, että jaatte vaimon kanssa hyvin samankaltaisen semmoisen elämän asenteen. Joo, kyllä. Joo. Aika pitkälle, että tuota. Mutta sitä mä vaan oon miettinyt justiin, että kun mulla on semmoinen 1,5-2 vuotta semmoinen periodi, että mä en oikein muista mistään mitään, ja ei meillä silloin ollut minkäännäköistä parisuhdettakaan. Niinpä. Niin se on vaan, sitä on niinku miettinyt, että mikä on se asia, mikä kantoi sen vaikean ajan yli. Niin, mitä sä itse ajattelet? En osaa sanoa yhtään, että se. Sitä pitäisi melkein kysyä sitten Sarilta itseltä. Ehkä se on sitten se, että hän kuitenkin uskoi ja luotti siihen, että mulle riittää paukut niinku hoitaa tämä homma. Sen hän tietää kyllä, että luovuttajatyyppiä mä en oo. Niin. Niin olisiko se siinä sitten, että se. Kyllä mä luulen, että hän luotti suhun. Niin, niin. Ja luotti teidän rakkautta. Kyllä, kyllä. Että me ollaan kyllä käyty semmosia asioita läpi, että tuota, niin, kyllä se on, vaikka se on vaikeaa olla, niin kyllä se on tavallaan lujettanut meidän suhdettakin sitten oikein huomattavasti. Että ei semmoista asiaa tule vastaan, mistä ei selviäisi. Niinpä. Niin. Niinpä. Joo. Wow, siis tästä kyllä niin kuin, mä toivon, että joku vielä kirjoittaa kirjan tästä kaikesta. Joo, siis mä kerron tarinan oikein mielelläni, mutta se, että kirjoittamaan mä en kyllä ryhdy. Joo. Mutta tarina mä voin kyllä kertoa, että ottakaa vaan yhteyttä. Joo, ottakaa yhteyttä. Niin. Ai että, tää on kyllä ollut tosi tosi tärkeä ja hieno haastattelu. Mitä sä haluat vielä jakaa tästä tilanteesta? Niin, siis oikeastaan päällimmäisenä on just se, että saataisiin nyt tämä asia ennemmin tai myöhemmin, niin sillä lailla maaliin, että nyt näiden, ketä on vailla reseptiä, niin saataisiin ne asiat järjestymään, ja sitä kautta mäkin pääsisin palaamaan niin normaaliin elämään. Et en mä oikein osaa muuta sanoa kuin sen, että tuota, niin, olisi kiva löytää ne oikeat ihmiset, joiden avulla tämä tilanne saadaan niin ratkaistua. Ja niin kuin sanoin, niin meillä on tehdään nyt sen ryhmän kanssa töitä, että ei tässä niinku
laakereilla levätä. Joo. Ja se on, niin kuin olen monta kertaa sanonut, niin tosi, tosi tärkeää, että teette työtä. Mm. Ja tosiaan, jos täälläkin on niin kuin katsojia, jotka haluaa liittyä tähän teidän jengiin, niin aivan varmasti saa liittyä mukaan. Onko jotain, missä suhun voi ottaa yhteyttä? Joo, kyllä minun yhteyttä esimerkiksi Instagramin kautta voi ottaa yhteyttä. Ja mikä on sun Instagram? Ihan Janne Silvo. Kaikki yhteen kirjoitettuna sieltä löytyy. Ja tosiaan niin tämän meidän ryhmän suhteen, niin meillä ei sillä lailla ole vielä mitään konkreettista tarjota, kun tässä on kaikki näin niin kuin vasta alussa, mutta sitten kun saadaan toiminta käyntiin, niin varmasti niin kuin ihmisiä tulee lisää ja sitä kautta päästään eteenpäin. Joo, ja jos täälläkin on niin kuin esimerkiksi vaikka toimittajia tai muita media-alan henkilöitä, niin ottakaa ihmeessä yhteyttä Janneen ja nostakaa tätä aihetta. Tämä on niin tärkeä. Tämä pitää nyt ihan oikeasti saada koko Suomen huulille. Kyllä. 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 Et me tehdään nyt niin kuin levelissä se, mitä me voidaan tehdä. Ja todella, todella toivon, että nyt kun me kaikki lyödään niin kuin, tai otetaan toisiamme kädestä kiinni ja niin kuin oikein aletaan tekemään työtä, niin sitten toivottavasti se palkinto odottaa. Ja iso kiitos myöskin teille, koska tämä on mulle henkilökohtaisesti todella iso ja tärkeä asia siinä mielessä, että mulla on, niin kuin voisi sanoa, että mulla on koko elämä tässä pelissä. Niin. Niin siitä iso kiitos, että otatte asian esille. Se merkitsee mulle todella paljon. Joo, ja kiitos, että puhut. Kyllä, kyllä. Ja että tulit mun vieraaksi, tai täällä mä oon sun vieraana. Joo, mutta kyllä, kyllä. Mutta joo, nöyrä kiitos. Ja katsojat, muistakaa peukuttaa tätä jaksoa, jotta saadaan mahdollisimman paljon näkyvyyttä tälle, ja saa mielellään linkkaa eteenpäin, ja todellakin ottaa yhteyttä Janneen. Joo, ja jos ei se Instagrami riitä, niin sit mut löytää myöskin Facebookista. Että niin siellä on ihan Janne Silvo, niin sieltä löytyy ja että voi ottaa yhteyttä. Kyllä. Ottakaa yhteyttä. Kiitos tuhannesti, että olette kiinnostunut tästä aiheesta ja että katsoitte tämän jakson. Kiitos. Kiitos kaikille. Hei hei. Moi moi.